Hyvää päivää, minä olen Jorpo Jarppinen ja tämänkertaisessa pelitestissä minulla on tämmönen Zombie U. Ja hyvät mussukat, tää video on kielletty alle 18-vuotiaalta, jos siellä on alaikäisiä, niin menkää sinne nukkumaan tai minä tulen teidän peränne ja minä pistän teidät sitten bänniin. Joten menkää jo samat ja nukkumaan. Be careful in there. I saw them get overrun on the CCTV. The staff running inside with the kids. Hei! I didn't see anyone leave. Joko minun piirustus, kun meikäläinen oli pieni poika? Jaha, pitääks minun tuijittaa minun Wii U Gamepadia tämä kyllä? Hei! Tämähän on aika neroa. Minulla on inventori tässä hemmetin peliohjaimessa. Tässä täällä on. Hei, minä sain ammuksia minun pyssyyn. Hienoa. On näköjään nämä zombipelit näköjään isoa kamaa markkinoilla. Koska meillähän on noita Dead Islandeja ja Left 4 Deadejä. Opettaa ihmiselle, että kuinka selviydytään zombiepidemiasta. Tässä täällä on. Tää on aika hieno. Minulla on tämmönen tutka tässä peliohjaamessa. Ja tämän tutkan mukaan tuolla on zombi. Vedetään sitä vähän lättyy. Päivää, herra zombi. Täällä on ketään. Päivää. Oot se kuollut? Minä en ole kuollut, koska minä olen Jorpo Jarppinen. Minä tulen. Älkää sitten säikyttäkö minua. Hushata! Täältä tulee Jorpo Jarppinen. Minä vedän sinua kuule lättyy. Tästä saat. Tästä saat vielä lisää. Äläs kuule vittuille minulle. Minä näytän sinulle, että kuka on Jorpo Jarppinen herra Rautanyrkki. Kuinka sinä kehtaat? Tästä saat. Tämähän on ihan opettavaista. Tämähän on ihan päätöntä menoa, näetkö? Sillä ei ole enää päätä. Hei! Onks toi kuollut? On se kuollut. Ei sillä mitään ole taskuissa. Tässä täällä on. Ei sillä ole mitään. Jaha. Onks täällä jotain? Minulle. Ei sielläkään mitään. Jaha, minulla on näköjään inkut lopussa. Nip. Joku lataa vähän pornoa tietokoneelle. Sen takia näppäimistä roikkuu tuollain. Hei halloo! Täältä tulee herra Jorpo Jarppinen pyssyn kanssa. Tän mukaan tuolta tulee zombeja. Ei zombit! Minä olen Jorpo Jarppinen ja meikäläisellä on pyssy! Tuus vaan! Täältä tulee ja lisää saat! Ja kuinka sinä kehtaat? Minä olen Jorpo Jarppinen! Täältä tulee lisää! Tuus vaan! Ne näkee ottaa paljon hittiä! Tuus vaan! Mikäs siinä? Päivää? Hei, siellähän on naapurit, Jorma ja Keijo. Sinunkin Keijo, minä vielä näytän sinulle. Näin minä harrastan naapuriystävällisyyttä, kun naapurit ovat muuttuneet ihaniksi zombeiksi. Annetaanpas ihanan pesarin puhua puolestaan. Thanks. Hei! Päivää! Äläs nyt! Toi kuule sattuu! Sinä esikin ilkeä nainen. Naiszombi! Hyi sinua! Tuhma tyttö! Hei! Sillähän on erikoisvoimia! Teleportaatiota konsaan! Mä haluun sun voiman!
Jaha. Right, that was definitely not the store. Take a closer look for me. Ei täältä tulee Jurpo Jarppinen, älkää yrittäkö pelotella minua. Jaha. Oot se kuollut? Haloo? Onko täällä ketään? Tämmu... No, rottia. Hyi helvetti. Mikäs se tämä on? Onkos pojat nälkä? Tuolla minä voin näköjään ottaa minulle enkut täyteen. Hei! Senkin tuhma zombi! Wow! Tämähän oli hienoa! Ja nyt tuosta ukkelista tulee zombi. Ja nyt minä aloitan pelin uudella hahmolla. Nonni. Täältä tulee Jurpo Jarppinen numero 2. Onks mun pakko mennä alas? Näin. No tietenkin. Minä inhoan pimeitä paikkoja. Halloo! Jurpo Jarppinen numero 1. Täältä tulee Jurpo Jarppinen numero 2. Tervehtimään sinua. Hienolla pesäpallomailalla. Siinäpäs on Jurpo Jarppinen numero 1. Se on kuollut. Minä kassan kaikki sen tavarat. Hienoa. Näin. Minä sain pienen granaatinkin. Tämäpäs oli hienoa. If you don't want to end up like the last survivor who came through here, you've got to be more careful. Don't forget to grab that bob. It'll be a crying shame to let those supplies go to waste. Se zombi, joka mut viimeksi tappoi, täytyy olla jossain täällä. Tappu, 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 tappu. Do you read me? Time to go. I saw a horde moving towards the nursery. They're breaching the door of that. Ups! Siellä on näköjään perhekokous. Kaikki tulee minun kimppuun. Anteeksi! Minä olen kiltti ihminen, mutta minä en vain tykkää zombeista. Hei, sinä olet tuhma zombi! Anteeksi. Ilkeä nainen, hyi! Ihan päätöntä menoa. Tämä on hyvin ilkeetä. Haloo! Täältä tulee Jurpo Jarppinen. Hei! Se on juhlan paikka! Jurpo Jarppinen numero 2 on nytten kuollut.
Tervetuloa Jurpo Jarppinen numero 3. Nonni. If you can get some antibiotics, the manager of the Shoreditch petrol station will trade you for fuel. Best get a move on before the safe house goes dark. Try not to die on my watch, okay? Tämäpäs on aika omituista. Niin. Jurpo Jarppinen numero 3 on juuri tullut viemäristä alas. Hei! Ei zombi! Katsotaan pystyykö minä ampua sitä päähän. Pum! Älä tule lähemmäs! Headshot. Tän mukaan tuolla on vielä yksi zombi. Jep. No niin, pesaari käyttöön. Sun pitää tulla täältä yli. Mihin se zombi oikein meni? Sä oot kyllä ihan päätön. Sulla on puolet päästä kadonnut. Nonni. Ihan päätöntä. Tää on ihan friikkipeli kyllä. Kelaapa sitä vähän stealthina, mennään tältä ilmastoinnin kanavasta. Mennäänpä sitten salakavalasti piiloon. Katsotaan, että kuinka viisaita nämä zombit oikein on. Hyvin ilkeitä zombeja. Ei näitä tehdä Jurpo Jarppiselle. Siellähän on perhekokous. Tämä on hyvin ilkeetä. Minkä ne katos? Uh-oh. No kaikki ton oven takana. Kop, minä saan namia täältä kaapista. Ette pääsekään tänne. Mä oon ihan nero. Ei ne zombit osaa rikkoo ovia. Ja niin älykkäitä sentään on.
Katsotaan, onko täällä jotain muuta. Jep, minä olen ihan turvassa. Hei, siellähän on hieno leikkikoti. Leikitääs kotia, kuulkaas! Siinä on mun eno, Herra Keijo. Missä se toinen ruumis oikein on? Hei, siinähän on Martti ja siinä on Keijo. Ja siinä on minun ihanaa pehmolelu. Nyt mä annan sulle vähän piiskaa, sinä senkin tulvaa, Keijo. Hyi sinua! Hyi! Täältä tulloo Jurpo Jarppinen. Minulla on pesaan, hei katsohan. Niillä on varmaan nälkä. Täällä on herra purilainen Jurpo Jarppinen. Tulkaa ottaa, jos saatte minut. Haluatteko te kuulkaas pusun poskelle? Tulkaas tänne! Hyvin pelottava, huhuhuhu. Eiks niiden tekoäly noin huono? Ne vaan koputtelee ovea. Oi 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 oi! Tämähän on hyvin ilkeää. Minäpäs menen takaisin minun piilopaikkaan. Hei! Ilkimys! Mä menen takaisin minun piilopaikkaan, koska minua pelottaa. Mene nyt sinne, niin. Mene. Ja nyt ne tappoi minut. Hyvin ilkeää. Ja siinä oli minun pieni zombie-pelitesti. Täytyy sanoa, että tämä tuntuu ihan ok tekeleeltä. Eli ostaisinko minä tämän pelin? Ehkä, jos se löytyy Alelaarista $2.10. Tai sitten, jos se löytyy halvalla Britanniasta, koska Suomessa kaikki pelit on yli kalliita. Esimerkiksi täällä peli maksaa 69 € ja Britanniassa se on 40 € tai vieläkin halvempi. Eli minä suosittelen importtaamista. Kannattaa ostaa pelit ulkomailta.